Moi! Tässä mun takana näkyy Egerin tupakkatehtaan toimistorakennukset. Kaunis yli 100 vuotta vanha Egerin tupakkatehdas, ja tässä toimistorakennuksessa tulee olemaan Egerin uusi kulttuurikeskus. Tänne rakennetaan taiteilijoille studioita, bändeille treenikämppiä ja ehkä studio. Sitten me koitetaan saada sinne vielä hieno kahvila, jonkunlainen klubi, missä pystytään esittämään performansseja, jonkunlaista pientä teatteria ja ehkä myös Egerin paras kahvila. Toivottavasti saadaan se myös tänne. Kaunis, todellakin yli 100 vuotta vanha rakennus, ja siellä on upeat tilat tuolla sisällä. Siellä on yli 20 huonetta, ja tämä pihapiiri tässä on Egerin ostoskeskuksen sisäpihaa. Ja täällä on hirveästi liikennettä, ihmisiä liikkuu tällä alueella paljon. Ja toivottavasti saadaan myös ihmisiä tutustumaan Egerin kulttuurielämään, taiteilijoiden työtiloihin, ja ehkä myös saadaan taiteilijoita esille sillä lailla vähän paremmin Egerissä. Tämä on keskeisellä paikalla Egerin keskustassa tämä rakennus. Ja meillä on kaupunki luvannut tukea meitä tässä hankkeessa, ja myöskin tämä ostoskeskus Agria Park on tässä mukana tukemassa meitä. Että tästä saadaan tosi upea kulttuurikeskus tänne Egeriin, ja tämä piristää Egerin kulttuurielämää huomattavasti.